istu penkissä. Säädä painot, ota ote käsituista, vie jalat jalkatuelle kapeaan haarasentoon laantio neutraali. Hengitä ulos, ojenna jalat. Hengitä sisään, jarruta jalkoja hitaasti koukkuun. Ulos hengitys, ojenna. Sisään hengitys koukista ohjaa polvet varpaat samaan suuntaan. Sisähengittään Painopakka menee aina lähelle toista painopakkaa. Liikkeessä on tärkeää ylläpitää lantion neutraalia asentoa, koukistaa polvia aina varpaiden suuntaan ja pitää syvät lihakset aktiivisena. Koukista polvet yhden asteen kulmaan, painopakka lähelle toista laattaa, pidä syvät lihakset aktiivisena. Hyvä.